on ihan sama kuin täällä meidän pikkujouluissa, niin meininki. Täällä on hyvä tunnelma, kaikilla on kivaa, paljon ystäviä, paljon uusia tuttuja, mistä on tullut ystävien jälkeen, niin hemmetin kivaa. Ja virvoitusjuomat aina. No mä en tiedä hauskaa, mutta 2016 mut yllytettiin eka kerran lähteä pokeraan ja oli sillä mukavaa, kun ystävää veneellä, niin se on aina paras. Et jos joku pääsee joskus niin ystävän veneen kanssa, niin aina kannattaa ottaa siihen. Voitettiin silloin palkinto ja se on lähtenyt siitä. Millä veneeltä olitte silloin? Me oltiin Candy Townin Teron kanssa, niin mikäs siellä oli? 315-nen toi Sundanceri. Yes. Ja meillä oli kauniit naiset ja paljon karkkia. Mitä sitä muuta tarvitaan? Olitte hyvin pukeutunut. Me oltiin aina. Kyllä sä muistat meidät. Joo, kyllä. Tämä lähti. Tää on oikein hyvä. Siitä se lähti, mulle mitään veneestä muuta ollut kokemusta. Paras muisto Vesiltä. Varmaan se tämänvuotinen F29. Tultiin ekana maaliin. Baseboatti jäi viimeiseksi. Nokkamiehenä tultiin. Kolmanneksi me tultiin. No te tulitte kolmanneksi, mut F29 ensimmäisenä maaliin, niin se on varmaan paras muisto pokerannista. Iloinen. Yhteisö. Hauskuus. Koko homma on niin sanotusti kuin huumausaine. Se vetää aina mukaan. Yhteisö, liirit ja veneitä. No meillä on jäänyt ohittamaan pari venet vielä, niin kyllä me se joskus ohitetaan vielä kaikki. Ollaan paljon tultu eteenpäin ja toivottavasti tänäänkin vaan lisää saada vauhtia, niin eikä se vauhti ole tärkeä, mutta onhan se kiva ohittaa kaikki, esimerkiksi noin. Mut hyvä meininki. Ja vuoden best soundi kuitenkin oli. Vuoden best soundi oli sen verran raju, että palkinto on 3 osas. Että on niin raju soundi, että palkinto tarvitsisi olla kestävämpi tänä vuonna. Onko mitään julkaisukelpoista? Ei varmaan, mutta siis sanotaan näin, että meillä on kaikkia hauskaa. Joka vuosi ihan sama mitä vaan oltu. Niin yksi vuosi jäätiin pois saastopokeroista, mutta me ollaan käyty hangoa pokerit läpittää. Kaikki muuten varmaan kohattu läpittää, niin ihan hauskaa ollut. Paras muisto. No, tämä, nyt kun sanotaan näin niin paras muisto, en mä tiedä, onko se paras muisto, mutta tätä kyseistä pajaa joskus hinanneena, niin mulla meni itsellä moottoripukista läpi ja sitten sitä räikätti jossain keskellä airistoa aukkoa räikkäliinojen kanssa ylös ja että päästiin taas jatkamaan matkaa. Oli niin mätä. Vene oli niin mätä. Miten Jonkka, se ei ollut sun paras muisto? Elikkä se oli paijan paja, mitä hinattiin. Mutta joo, mä annoin käsikaasun Piti näyttää, kun lähdettiin Airistohotelliin ja se meni ja anteeksi. Huonosti. Ja sit hajosi bensapumppu petti ja sillä samalla hinan reissulla Samsa hinas meidät.
takas Attuu Paraisille. Ja se oli ehkä semmonen muisto, mitä jäi mieleen, mut ollaan pidetty hauskaa sen jälkeen tosi paljon. Ja tosi paljon sen jälkeenkin. Ja jos tulee niinku pettymyksiä merellä, niin ne sit niinku maissa ne muutetaan niinku. Kyllä, ne on pettymyksiä, mikä kuuluu tähän lajiin. Ja Kuinka moottori meillä on mennyt? No tuhansia moottoreja. Niistä on opittu. Niistä on opittu ja tehty voimaa paljon lisää ja sitten on pidetty hauskaa sen jälkeen. Niin. No Janne hei, ei tää helppo sullekaan. Taneli! Täällä on taas tulppa löysällä. Oikeesti. Nyt on siis Janne semmonen juttu, että mulla ei oo niinku enää aikaa niinkään somehömpötykseen. Tää täytyy kaikki tarkistaa nää tulpat. Ja on semmonen juttu, että heitetään Pendari meidän somehaamolle. Topias jatkaa tästä. Oho. Se seuraat sit Naantali. Taku hommi. Baby, I'm not one of them. You should try on it. Miss me with all that I'm on it and next. Fuck this up, I send you back to your